meikäläisen nimi on Jonoks ja tervetuloa uuden videon pari tai videoaiheen on hola. Joo. Näin on. Joo, nyt on tiistai-ilta. Tässä mietitään kovasti ja tänään ei jaksa laulaa, koska mä olin päikkäreillä ja se meni niin myöhään, niin en mä mietin laulaa. Jospa sitten huomenna tulis laulettua aina, ehkä voisi ehkä laulaa 3 kertaa. Eli laulan 31. Joo, mä tein tonne Jonnun raaka-videokanavalle. Ja mä päätin näin, että ja sama, niin mä jaksan laittaa editori sitä video. Mä laitan ihan suoraan vaan sinne video. Ja sama, vaikka tulisikin ne mustat reunat. Et, joo. Näin on. Hei, mä tiedän nyt hyvän kitaravideoideon, mitä mä voisin tehdä. Tuosta voisin tehdä tuosta peli, tai jotain videoita kitarakanavalle. Kesällä, tai kesäkuuhun. Joo. Loppuviikosta soitetaan kitaraa. Kun mä menen äidille, niin mä meinasin ottaa kitaran mukaan, että saan soittaa kitaraa siellä ja tehdä video. Ajattelin ehkä jo torstaina mennä äippälle. Joo. Mut se on vaan ehkä. Mietin näissä. Mut joo, tässä vietetään iltaa, että joo. Ja tabletissa on tullut uusi päivitys. Ohjelmistopäivitys. Ohjelmistopäivitys ei rajoita näihin, mutta voi sisältää parannuksia laitteen vakauteessa ja bugikorjauksia uusia ja tai kautta parannettua toimintoja ja muina parannuksia suorituskykyn saadakseksi parhaan käyttökokemuksen laitteellasi, pitä puhelimeesi ajan tasalla ja tarkista ohjelmapäivityksen säännöllisesti. Tää ei oo puhelin. Tuo on tabletti. Miksi tässä
lukeita saadakseni parhaan käyttökokemuksen laitteella, se pitää puhelimesi ajan tasalla. Mitä? Mutta joo, ihan sama. Joo, se on sitten moro. Tila. Nyt on toukokuu, niin tila.